No mun nimi on Antti Korpi ja QuickBI:llä on toimitusjohtajana ja BI-konsulttina. No QuickBI tekee raportointiin tuotetta, jolla automatisoidaan dataputken ja tietovaraston rakentaminen ja toisin sanoen sitten tehdään hyvin helpoksi raportoinnin aloittaminen. Myynti ja markkinointi hoidettiin ennen yhteistyön aloitusta pitkälti niin kuin konsulttien ja toimitusjohtajan oman toimen ohella eikä välttämättä kovin systemaattisesti ja hyvillä välineillä. No alkuun yhteistyö sisälsi ihan käytännön myyntiä ja sitten sen myynnin kehittämistä. Nykyisellään yhteistyö kattaa myynnin johtamisen, myynnin kehittämisen, niiden työkalujen valitsemisen ja kehittämisen, mitä siinä myyntityössä käytetään. Ja sitten markkinoinnin käytännössä kokonaan yksi yhteistyön niin kuin tärkeimmistä niin kuin elementeistä on se, että kaupallinen on tullut niin kuin sisälle tuohon liiketoimintaan ja jaksanut perehtyä niin kuin meidän bisneksen juttuihin ja osaa sitten myös niin kuin tosi paljon ehdottaa, että mitä kannattaa tehdä seuraavaksi tai vähän ajan päästä tai antaa myös niin kuin vaihtoehtoja, että tällaisia juttuja voitaisiin kokeilla. Joo, ennen yhteistyötä inbound-liidejä ei tullut. Nykyään sitten niitä tulee viikoittain useita. Eli näkyy se pitkäjänteinen kehittäminen markkinoinnin ja verkkosivujen sisällön saralla siinä, että tietynlainen uskottavuus on kasvanut ihan sitten valtavasti ja tulee sisäänpäin yhteydenottoja ja liidejä. Asiakasmäärä on moninkertaistunut, voisi sanoa ehkä nelinkertaistunut, liikevaihto kolminkertaistunut tässä yhteistyön aikana ja toisaalta myös markkinoinnin tulokset vaikka sitten mitattuna verkkosivukävijöillä tai miten sijoitutaan Googlen hakutuloksissa meille niin kuin tärkeillä hakusanoilla niin on ihan eri tasolla kuin ennen ja nyt ollaan siellä ns. Isojen pelureiden seassa etusivulla tai aika usein niitä ennenkin sitten esimerkiksi Googlen hakutuloksissa. Yhteistyössä on monia hyviä puolia, mutta jos nyt jotain nostaisi, niin ehkä se niin kuin tosi laaja asiantuntemus sitten tuosta myynnin johtamisen ja markkinoinnin saralta, että sitten saadaan niin kuin ideoita ja apua ihan lähes kaikessa ja ymmärrys on siinä ja sitten myös osaaminen ja kyky niin kuin ihan tehdäkin niitä asioita. Et voidaan ideoida, mutta paljon myös tehdään ja saadaan aikaiseksi. Olen ollut kyllä hyvin tyytyväinen yhteistyöhön, että ei voi kyllä yhtään valittaa.